No niin, ja sitten päivän viimeiseen puheenvuoroon, eli siirrymme kaupunki- ja kuntatasolta laitostasolle ja kuulemme kehittämispäällikkö Toni Suutari kertoo, miten tämä päivän teema istuu terveyden ja hyvinvoinnin laitokseen. Ole hyvä, Toni. Käyn tässä esityksessä läpi sitä, miten ollaan valmistauduttu tiedonhallintalakiin sen toimeenpanoon. Aluksi kuitenkin hieman taustaa siitä, mitä THL tekee, mikä tiedonhallinnan merkitys on organisaatiolle. THL:n strategia uudistettiin tänä vuonna. Tuossa näette mission, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, jotta me kaikki voisimme hyvin. Tietysti laitoksen nimikin jo sanoo, että terveyden ja hyvinvoinnin parissa työskennellään. Ja tässä näkyy sitten vähän tarkemmin, että oikeastaan kokonaisuutena se THL nykyinen strategia. Helsingin kaupungin visiona oli olla maailman paras digikaupunki. THL:n visiona on olla maailman vaikuttavin terveys- ja hyvinvointialan tutkimuslaitos. No, tietenkin tutkimus perustuu dataan ja tietoon ja strategisissa tavoitteissa, jotka näkyy tuossa oikeassa laidassa, yhtenä pääosiona onkin tieto. Ja myös nuo muut pääosiot, eli tulkinta, ratkaisu ja tuki, tietysti vahvasti liittyy tietoon. Tehdään tutkimusta, asiantuntijatyötä, ja siinä pohjalla tietysti on tietovarannot, rekisterit, muu sellainen, tuotetaan niiden perusteella sitten palveluita yhteiskunnalle. Eli voidaan sanoa, että nämä tietoon liittyvät asiat on hyvin vahvasti tunnistettu THL:n strategiassa. Ja THL toimii, jotta päätöksenteko perustuisi tutkittuun tietoon. Et THL tietysti paljon tuottaa nimenomaan päätöksenteon yhteiskunnan tarpeisiin tietoa. Ei niinkään ole sitten yksittäisiä kansalaisia palvelevia prosesseja, toki on niitäkin, mutta pääosa toiminnasta nimenomaan liittyy tutkimukseen. Ja luodaan ikään kuin tietopohjaa ja tiedolla johtamisen välineitä yhteiskunnalle. Ja tietysti tässä tarvitaan sitten erilaisia seuranta-, rekisteritietoja, analyysejä. Eli käytännössä, jos mennään vähän konkreettisemmalle tasolle, muun muassa siellä vaikutusarviointeja, sote-järjestelmään liittyvää tietopohjaa, esimerkiksi laaturekisteritoiminta on semmoinen, jota ollaan kehittämässä. On oltu mukana kantapalvelujen kehittämisessä yhteistyössä Kelan kanssa ja erilaista tilastorekisterituotantoa. Itse asiassa Suomessahan on sillä tavalla poikkeuksellinen tilanne, että meillä sosiaali- ja terveydenhuollon alalla rekisteridataa on todella hyvin pitkältä ajalta myös, eli pitkiä aikasarjoja, 50-70-luvulta asti. Ja se on tietysti sitten se tiedollinen pääoma, jolle paljon rakennetaan. Ja toki dataa kerätään edelleen. Ehkä niin kuin se on tyypillinen piirre, että pitkälti ollaan sähköisessä maailmassa. Tutkimusaineistoja tyypillisesti säilytetään pysyvästi pitkään, monia niistä isoja kokonaisuuksia. Ja prosessit on aika usein jo kehitettykin niin, esimerkiksi kun kerätään uutta tutkimusdataa vaikka väestötutkimuksissa, toki sitä osittain karttuu edelleen paperimuodossa kyselyvastauksena kansalaisilta, mutta että ne digitoidaan jo siinä käsittelyvaiheessa, koska tietysti on hyvin ymmärrettävää, että tutkimus nimenomaan tarvitsee sen sähköisessä sen muodossa sen datan. Eli siinä mielessä niin kuin lähtötilanne on aika
hyvä. THL on noin 1000 hengen organisaatio. Tässä näette organisaatiokaavion. Se ei taida olla ihan ajantasaisin, koska nyt on tapahtunut joitain muutoksia. Eli paitsi kun lainsäädännöllisiä, mutta myös muita muutoksia. Et tosiaan tiedonhallintalain lisäksi on tässä tämän vuoden aikana tullut muutoksia THL-lakiin. Samoin on tullut tämä niin sanottu toisiolakipaketti. Eli THL:n yhteyteen on perustettu uusi viranomainen, joka luvittaa sosiaali- ja terveysalan tietoja keskitetysti. Se asettuu osaksi THL:n organisaatiota sinänsä, mutta on itsenäinen viranomainen siinä päätöksenteossaan. Ja se on sillä tavalla oikeastaan ilmeisesti ihan niin kuin maailmanlaajuisestikin uusi tai ainutlaatuinen toimintamalli, että siinä nimenomaan keskitetysti yksi viranomainen luvittaa laajasti tietyn alueen aineistojen tutkimuskäyttöä, eli tämä FinData luvittaa siis myös muiden viranomaisten dataa. Siis siellä on niin kuin kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon sekä julkiset että yksityiset toimijat sen lain piirissä, myös sitten valtion muita organisaatioita, joiden dataa voidaan sitä kautta luvittaa. Siinä tapauksessa näitä datoja yhdistetään, eli tyypillistähän on, että tutkimuksessa pitää yhdistää, vaikka otetaan väestörekisteristä tiettyjä tietoja ja sitten esimerkiksi niin kuin hoitotiedoista jotain dataa ja yhdistetään niitä ja käytetään sitä tutkimuksia, että tämä uusi viranomainen tekee sitä. Mutta sillä tavalla sitten niin organisaatiomuutokset näkyy, että tuolla ylhäällä on ylijohtaja. Meillä aikaisemmin oli tutkimuksesta vastaava ylijohtaja. Hän lähti tänä vuonna muualle töihin ja sitten tämä ylijohtajan tehtävä täytettiin tietoylijohtajana. Eli sillä tavalla vahvistettiin tätä tietoalueen niin kuin johtamista, osaamista. Ja sitten tuolla näkyy tuo tietopalvelut-palkki, niin tietopalvelut-osaston johtajaksi rekrytoinnin yhteydessä tehtävä muuttuu tiedonhallintajohtajaksi. Eli sillä tavalla, tietyllä tavalla siinä on yhteyksiä myös tähän tiedonhallinnan kehittämiseen. Eli tuossa ylempänä näkyy tämä substanssitoiminta, hyvinvointi, kansanterveysratkaisut, terveysturvallisuusjärjestelmät. Siellä on sitä niin kuin terveyden hyvinvointiin liittyvää substanssityötä. Sitten THL:llähän on näitä erilaisia niin kuin viranomaistehtäviä, valtion palveluita, esimerkiksi ruumiinavaustoimintaa, mielentilalausuntoja, tekemistä, muuta tällaista, jotka kuuluvat tuonne valtionpalveluiden alle. Ja lisäksi THL sitten ohjaa valtion mielisairaaloiden lastensuojeluyksiköiden vankiterveydenhuollon toimintaa, eli niin kuin sinänsä tehtäväkenttä on aika laaja. Mutta tietopalvelut on sitten tämmöinen tukiosasto, jossa on sekä IT että myös niin kuin muuta toimintaa. Itse työskentelen tuolla tietojärjestelmäpalvelut yksikössä ja siellä on niin kuin tiedon elinkaareen liittyvää toimintaa, myös arkistointi, asiakirjahallinnon ohjaus. Kirjaamatoiminta on sitten tuolla hallinnon ja kehittämisen puolella. Mutta tämmöinen kokonaisuus. Ja tietysti tietopalvelujen yhteistyön substanssin on aika tiiviset. Meillä on esimerkiksi IT-palveluvastaavat mukana usein tuolla substanssiprojekteissa ja sitten kokonaisarkkitehtuuri on ollut toimintamalli ja sen yhteydessä myös tätä toimintaa, joka yhdistää substanssia ja tukipalveluita. Mutta nyt jos katsotaan sitten vähän tarkemmin sitä, että mitä niin kuin näistä lähtökohdista sitten tiedonhallintalaki voisi tarkoittaa,
nämä kuvat on ihan puhtaasti näistä THL-mallipohjista, ja sinne on hauskasti tämmöisiä ensiaskelia ottava lapsia, että ehkä siinä tilanteessa nyt tietyllä tavalla tämän tiedonhallintalain suhteenkin ollaan, että ollaan ottamassa askelia siinä toimeenpanossa toivottavasti oikein siihen suuntaan. No äsken kävi hyvin ilmi, että THL:n toiminta on varsin tietointensiivistä, ja nyt niin kuin tähän tiedon osa-alueeseen on niin kuin strategiassa ja muissa tavoitteissa aika paljon kiinnitettykin huomiota. Se tietysti tukee tätä tiedonhallintalain toimeenpanoa, mutta toisaalta tietysti on sitten se tilanne, että erilaisia kehittämistarpeita on aika paljon, että ei ole odotettavissa mitään isoja lisäresursseja. Eli lähtökohta on tietysti sitten se, että pitää miettiä, että miten me nivotaan näitä mahdollisesti uusia velvoitteita ja toisaalta sitä korjaamisvelan maksamista siihen olemassa olevaan toimintaan mahdollisimman järkevästi. Ja toki niin, että saadaan läpäisemään koko organisaatio. No, sillä tavalla on helpompi tilanne, että THL:n 1000 ihmistä on vain reilu 40 osa Helsingin kaupungista, että siinä mielessä pieni organisaatio, mutta toisaalta kuitenkin sen verran iso ja tehtäviltään moninainen, että kyllä siinäkin haastetta riittää. No, tuohon laittanut, että lähtötilanne on kohtalainen, että se juuri tarkoittaa sitä, että tokihan monet vaatimukset ja suositukset on jo aikaisemmin ohjannut siihen, sen kaltaisiin asioihin, jotka nyt tulee lakisääteisiksi velvoitteeksi tiedonhallintalain kautta, mutta että juuri se, että millä tavalla ne on sitten niin kuin kyetty saavuttamaan ainakaan sillä tasolla, mikä voidaan asettaa niin kuin tavoitteeksi, ja ehkä niin kuin tavoite halutaan asettaa kohtalaisen korkealle, kun kuitenkin käsitellään niin kuin varsin intensiivisiä tai niin kuin suojattavia tietoja ja toisaalta myös on tarpeita nimenomaan kehittää sitten esimerkiksi sähköistä tiedonsiirtoa ja prosesseja, koska ne sitten myös tukisi THL:n omaa sitä substanssitoimintaa. No, mä lähdetty sitten liikkeelle siitä, että analysoidaan nykytilannetta ja pohditaan sitä, että mikä se tavoitetila olisi. Ja paljonhan tässä nyt on nimenomaan tietysti kysymys siitä, pitää miettiä, että mihin se tavoitetila asetetaan. Että lakihan tuo tietyt raamit, mutta että sehän ei kovin yksityiskohtaiselle tasolle mene, jolloin siinä jää tulkinnanvaraa. Toki sitten sitä tulkintaa tulee ja on tullut ministeriöiltä ja muilta taholta ja muilta organisaatioilta, ja sillä tavalla tilanne täsmentyy, mutta että pitkälti tietysti kysymys siitä, koska johdolle se vastuu asettuu, että johdon pitää myös olla sillä tavalla aktiivinen, että määritellään se linjaukset, tulkinnat, priorisoinnit. Tuossa toimeenpanosta sitten kohta vähän tarkemmin. On lähdetty analysoimaan sitten ihan kohta kohdalta. Tuossa nyt on meidän intranetistä tuommoinen yksi tai pari leikettä, että me on niin kuin intranettia hyödyntäjä. Tässä on ollut ei mitään asetettua ryhmää. Tämä on oikeastaan lähtenyt siltä pohjalta, että meillä on niin kuin kokonaisarkkitehtuuriryhmä ja pääarkkitehti siinä sitä vetämässä, että siltä tämä on nivottunut siihen toimintaan ja sen yhteydessä sitten niin kuin alettu tätä viedä eteenpäin. Ja jos katsotaan sitten näitä kohtia tässä vähän tarkemmin, niin tietysti työjärjestyksen päivittäminen on yksi tämmöinen konkreettinen asia, joka tulee tehtäväksi. Mutta sitten taas tämä tiedonhallintamalli on herättänyt paljon enemmän kysymyksiä. Ehkä juuri sit siinä odotetaan linjauksia, että
mitä uutta meidän pitää tehdä, mihin suuntaan meidän pitää kehittää olemassa olevia kuvauksia ja välineitä, vaan kuitenkin nyt lähdetty siitä ajatuksesta, että meillä on sinänsä pohja olemassa, on järjestelmäsalkku, aineistokatalogi, tiedonhallintasuunnitelma muun muassa, ja voitaisiin niitä sitten kehittää sillä tavalla, että voitaisiin vastata sitten tähän tiedonhallintamallin tarpeisiin, muun muassa prosessitietojen hallinta ei ole oikein sillä tasolla, millä sen pitäisi olla. Muutosvaikutusten arviointi on yksi asia, siitäkin sanon ehkä tuossa myöhemmin muutaman sanasen, mutta tietysti kysymys siitä, että voidaan sovittaa se osaksi suunnittelun johtamisen prosesseja. Ja tietysti tosiaan THL:ssä, niin kuin varmaan monessa muussa organisaatiossa, asetetaan toiveita sille, että saadaan tuolta VM:n, tiedonhallintalautakunnan, STM:n, huomaan hallinnallan ministeriön suunnasta näitä linjauksia. No, tietoturvallisuudesta, että siellä on tietysti monia vaatimuksia tietoturvallisuuden hallintaan, tietojärjestelmän ylläpitoon, logipolitiikkaan, ja niistä tulee aika monet sitten jo alkuvaiheessa voimaan, samoin tietojärjestelmän turvallisuutta koskeva pykälä. Ja tuossa nyt mainittuna tarve keskitytylle sähköisten tietojärjestelmän säilytyspalvelulle. Se on meillä ollut esillä jo oikeastaan ennen tätä tiedonhallintalakia, mutta se kytkeytyy selkeästi tähän ja toivotaan, että tämän tiedonhallintalain myötä niin kuin esimerkiksi siihen sitä voidaan sitä resursoida ja niin kuin aikataulua vähän vauhdittaa. Et taustalla tässä on se, että ehkä niin kuin tämmöinen tutkimusorganisaatiossa tyypillinen tilanne, että niin kuin tutkimushankkeella on ollut, vaikka se perustietotekniikka sinänsä on kunnossa, mutta ehkä vähän niin kuin erityyppisiä tapoja tehdä asioita ja halutaan nyt sitten kehittää niitä enemmän yhteneväisiksi, mikä tietysti helpottaa sitten ikään kuin takaa sitä tietoturvallisuuden toteuttamista, mutta sitten toisaalta myös esimerkiksi kansallisten yhteisten ratkaisujen käyttöönottoa, että saadaan ikään kuin sitä elinkaarta yhdenmukaistettua ja tuettua niin, että itse sen ensisijaisen käyttötarkoituksen tai sen niin kuin ensisijaisen tutkimushankkeen niin kuin jälkeen toisiokäytön ja pitkäaikaisselityksen näkökulmat saadaan sitten otettua huomioon, jolloin sitten sinne ei tule mitään pullonkaulakohtia. No, turvallisuusluokittelu jää, suojaustasot poistuvat. Se on tietysti tämmöinen konkreettinen muutos, mikä tulee. No, sitten tietoaineistoihin vaikutukset. Niiden sähköistäminen, sähköinen saatavuus, että siellä on tietysti tuossa 6 kohtaa, jotka vuosina 20, 21, 22 tulee vaiheittain voimaan, eli näiden niin kuin pysyvästi säilytettävien, arkistoitavien, saapuvien asiakirjojen digitointi luotettavuus ja eheys varmistaen. Se on tietysti asia, mikä täytyy hoitaa, mutta toisaalta ne ei ole isoja ne volyymit. Ja paitsi sitten tosiaan siellä niin kuin tutkimusaineistopuolella on näitä väestötutkimuksia, joissa lomakeinoistoja kerätään, mutta niissä toisaalta se digitointi kuuluu siihen prosessiin jo nykyisellään. Eli se ei niin kuin sillä tavalla tuo siellä sitten uutta. Sähköinen säilyttäminen. Ne ratkaisut on periaatteessa jo olemassa ja se tavoite on ollutkin, mutta tietysti siinä on vielä niin kuin eräillä alueilla tekemistä. Tietoinnisten koneluettavuus, metatietoinen, siinä on tunnistettu vielä tekemistä. No, sitten yksityisen toimien käytömahdollisuus digitoinnissa, se on sinne lakiin kirjattu. Tietysti sinänsä hyvä asia, että se on selkeästi sanottu. Sitä toimintamallia on tähänkin asti käytetty. Mutta ehkä ne suurimmat on sitten nämä 5 ja 6. Eli tämä, että kyetään aidosti teknisen rajapinnan katseluyhteyden avulla hyödyntämään viranomaisten tietoaineistoja. Ja myös sitten se, että ei kysytä tietoja uudelleen.
Tosin sitten nämä kohdat on sellaisia, että näihin osittain sitten, vaikuttaa myös se erillislainsäädäntö. Esimerkiksi THL-lainmuutoksessahan THL on saanut myös niin kuin ihan erikseen mainittuja oikeuksia tiedonsaantiin toisilta viranomaisilta. Ja niissä laajissa tietysti myös, koska ne on nyt uusia, on niin kuin tämä tekniset rajapinnat, tämä sähköinen toimittaminen otettu huomioon. Mutta toisaalta ne myös sitten toki edesauttaa tuon kohdan 6 toteuttamista, että meillä on mahdollista saada myös tutkimustoimintaan muihin lakisääteisiin tehtäviin näitä tietoja niin myös niin erillislakien nojalla, niin se sitten auttaa. Ja toisaalta se ei ole sinänsä mikään uusi asia, että sitten siinä on ollut vain erilainen normatiivinen pohja aikaisemmin, että niitä käytänteitä on olemassa. No, sitten vaikutukset tietojen vaihtamiseen. Eli tässä nyt tietyllä tavalla tätä samaa asiaa, eli tämä rajapintojen kehittäminen on se niin kuin yksi tämmöinen asia, johon resursseja tullaan sitten suuntaamaan, mutta myös toivotaan sitten sitä, että tässä on niin kuin ministeriötason koordinaatiota esimerkiksi STM:n hallinnon alalla, että sitä voidaan niin kuin sitten katsoa kokonaisuutena ja sopia niistä käytänteistä. Tuossa on sitten myös mainittu nämä erillislait, jos siltä osin, kun niihin tulee esimerkiksi sillä tavalla muutoksia, että osassa näistä erityislaista on näitä tiedonvaihtoja koskevia sääntelyitä, niitä sitten poistetaan ja ne korvautuu tiedonhallintalain säätelyllä 2024, mutta siis edelleen jää tätä muuta erillislainsäädäntöä voimaan, joka vaikuttaa tähän tilastorekisteritiedon keruuseen. Ja lisäksi THL on myös niin kuin tilastolaissa tarkoitettu tilastoviranomainen ja niin kuin meillä on sitten myös niin kuin tilastolain perusteella tiettyjä tiedonkeruumahdollisuuksia. Mutta ei niistä nyt tässä sen enempään. No, asianhallinnassa sitten vielä se, että meillä on niin kuin käytössä asianhallintajärjestelmä, mikä tietysti varmasti aika luontaista, ja on nyt ajateltu niin, että vaikutukset niin kuin teknisiin järjestelmään on aika vähän siellä, mitä tästä laista tulee, esimerkiksi se, että täällä on paikka yritysyhteisötunnukselle, mutta että suurempi vaikutus on kyllä sitten sillä, että me ei nyt asianhallintajärjestelmään kirjataan tietyt asiat, mutta että jos sitä kun sinne kirjattavan asian määrää merkittävästi lisätään, niin sillä on tietysti iso vaikutus. Ja sitten taas se voi välillisesti aiheuttaa niin kuin haasteita sillä järjestelmällä, että onko se sen kaltainen, että jos sitä niin kuin käytön volyymiä lisätään, niin esimerkiksi niin kuin sitä käyttävien henkilöiden määrä merkittävästi lisääntyy, että palveleeko se sitä tarkoitusta. Mutta että se on ehkä sitten tämmöinen pidemmän aikavälin kehityskulku. Ja sitten tietysti se, että koska meillä on näitä esimerkiksi tätä erillistoimintaa, niin on myös niin kuin osittain erillisiä järjestelmiä tämän yhteisen asianhallintajärjestelmän lisäksi. Ja sitten toki niin kuin tiedonkäsittelyä näiden järjestelmien, varsinaisten järjestelmien ulkopuolella, jolloin sitten se, että miten näitä vaatimuksia sovelletaan sitten ikään kuin siinä, se on ehkä sitten se isompi kysymys. Ja juuri nämä muut kuin asiankäsittelyyhteydessä syntyvät tietoaineistot, niiden tiedonhallinnan kysymykset. Ja sitten vielä tämä julkisuusperiaatteen toteuttaminen. Tuohon kalvon alaosaan on ottanut noita lain määritelmiä, ja ehkä se on tullut tässä niin kuin näissä muissa esityksissä esiin, että tietyllä tavalla tässä on niin kuin vähän pohtimista juuri sitten se, että niin kuin laissa puhutaan näistä tietovarannoista, prosesseista, palveluista, että mikä niiden suhde on sitten siihen niin kuin oman organisaation toimintaan, että ja mitä niillä, ja onko niitä ikään kuin valmiiksi kuvattuna määriteltynä organisaatiossa sillä tavalla, että ne voisi ikään kuin suoraan tulkita, että nämä ovat juuri näitä asioita, mitä laissa tarkoitetaan, että se on semmoinen sitä myös keskustelu ja pohdinnan kysymys. Mutta että sitten aika tästä lähenee loppua, niin
Tässä on vielä joitain asioita. Nämä tiedonhallintalakiin liittyvät asetukset. Ja tuossa on nyt kolme niistä. Eli toi valtioneuvoston asetus asiakirjojen turvallisuusluokittelusta valtionhallinnossa, sehän oli kesällä lausuttavana. Ja siinä muistiossa todettiin, että monet asetukset turvallisuusluokan 4 asiakirjoille säädettäväksi ehdotetut tietoturvallisuustoimenpiteet soveltuvat myös vähimmäisvaatimuksiksi, erityisesti huolehdittaessa salassa pidettävien tai henkilötietoja sisältävien asiakirjojen tietoturvallisuudesta. Eli niin kun suojaustasot poistuu, niin tietyllä tavalla sitten tuossa on tarjottu näitä turvallisuusluokitteluja siihen tilalle. Mutta tämä on nyt ehkä sitten se asia, että mitä suojaustasojen poistuminen käytännössä merkitsee, ja meillä tietoturvapäällikkö on nyt ollut sitä mieltä, että jatketaan ikään kuin, vaikka ikään kuin virallisia suojaustasoja ei olekaan, niin tietyllä tavalla hyödynnetään nyt toistaiseksi ikään kuin sitä vanhaa toimintamallia. Sitten siinä, että koplattaisiin ne näihin turvallisuusluokitteluihin, niin on nähty pieniä riskejä, erityisesti silloin, jos mennään niin kuin tuosta alimmalta tasolta ylöspäin tiukempiin vaatimuksiin, että jos siinä niin esimerkiksi viranomaisten välille tulee kovin isoja tulkintaeroja, niin se voi taas olla sitten esteenä sillä sujuvalle tietojenvaihdolle. Sitten lausuttavana parhaillaan on noin ensi viikon tiistaina taitaa päättyä se lausunnon antamisaika asetus tiedonhallintalautakunnasta ja asetus lausuntomenettelystä tiedonhallinnan muutosta koskevissa asioissa. Ehkä tuosta tiedonhallinnan muutosta koskevista asioista, eli se, että pyydetään valtiovarainministeriöltä lausuntoa silloin, kun on merkittävästä muutoksesta kysymys, niin sinänsä se on hyvä asia. Ehkä siinä on kiinnitetty hieman huomiota siihen, että tuleeko se tapahtumaan todella suunnitteluvaiheessa. Nythän siinä on niin kuin se kytketty tähän valtion suunnittelun seurannan rytmiin, mutta että se toisaalta sitten on hyvä asia, mutta toisaalta ehkä sitten pienenä riskinä se, että tiukassa aikataulussa suhteellisen loppuvaiheessa ne tuodaan esille, jolloin sitten ehkä niin kuin mikä se mahdollisuus aidosti on sitten niin kuin miettiä niitä vaihtoehtoja ja muita, että siihen tietysti varmasti se jää niin kuin käytännön tasolla nähtäväksi, että miten hyvin se toimii. No sitten vielä tässä on muutama kalvo ja ilmeisesti muutama minuutti aikaa, niin tästä toimeenpanon toteutuksesta, että miten me on sitä ajateltu tuolla aiemmassa kalvossa jo väläytin sitä, että niin kuin projekteja on suunniteltu, mutta nyt ei ole mitään niin kuin lyöty sinänsä lukkoon, että on niin kuin vielä suunnitteluvaiheessa, mutta on niin kuin tunnistettu 10 tehtäväkokonaisuutta ja niitä voisi toteuttaa sellaisina osaprojekteina. Ja niin kuin alussa sanoin, niin paljolti kysymys nyt sit siitä, että pyritään nivomaan sitä sellaiseen toimintaan, jota tietyllä tavalla muutenkin tehtäisiin. Mutta sitten se, että jos nyt aletaan jotain tekemään, niin joka tapauksessa muutosten läpivienti vaatii resursseja ja aikaa. Ja tässä nyt niin kuin näette ne 10 kokonaisuutta. Eli tuo koordinointi nyt tarkoittaa sitä niin kuin, että 9 muun palikan tämän kokonaisuuden hallintaa. Et siellä on tietysti niin kuin isompia ja pienempiä asioita, esimerkiksi tuo 2. vastuiden määrittely, työjärjestyksen muutos sinänsä. Voisi ajatella, että on suhteellisen niin kuin helposti tehtävissä, mutta sitten siellä on jotain ehkä jopa niin kuin hyvinkin isoja, niin kuin tietoaineistojen säilytysarkistointiratkaisu, kokonaan uudenlaisen toimintamallin rakentaminen sinne on iso kokonaisuus. Sitten on näitä ehkä niin kuin tietohallintoon liittyviä käsittelyyn, tietojärjestelmän kehitykseen, tietojärjestelmän muutoksiin liittyviä asioita. Asianhallinta on sitten siinä yhdessä rivissä myös. Ehkä siinä on ajateltu tätä asianhallinnan teknistä puolta sitten, mutta siihen tietysti liittyy myös niin kuin muutakin kuin sitä niin kuin IT-asiaa varsin paljon. Ja sitten riskiarviointi nostettu 1 kokonaisuudeksi, samoin tuo muutosvaikutuksen arviointi, että miten saadaan leivottua se mukaan sinne suunnittelun prosesseihin niin, että siitä ei tule, se ikään kuin asettuu sinne sujuvasti. Ja sitten tuolla ylimpänä tämä niin myös iso asia, tiedonhallintamalli ja kuvaukset, tai
tietysti se, että niin kuin mitä, minkälaiseksi se malli sitten lopulta halutaan, niin sehän sitten vaikuttaa siihen, että kuinka ison työn se sitten vaatii. Tässä on vielä se viimeinen varsinainen kalvo, niin aikataulua hahmoteltu, eli nyt tänä vuonna on, tehdään tiettyjä asioita, esimerkiksi työjärjestyksen muutokset, tämmöiset vastuutusasiat, ja sitten lähdetään viemään näitä muita eteenpäin, ja niissä sitten osa projekteista voi olla ihan tämmöisiä kolmivuotisiakin, eli niin kuin sillä tavalla tehtävää riittää, ja nuo siirtymäajat ei nyt ainakaan liian pitkiä ole, että voi olla jo tehdä tiukkaakin joidenkin osalta sitten siinä määräajassa saada valmista. Mutta tässä. Kiitos. Niin, jos aloitetaan tämä loppukeskustelu ja vaikka ensin ihan suorilla kysymyksillä Tonille, jos niitä tuli Tonin esityksestä. Jos ei, niin voitte miettiä hetken. Riitta Alteri ilmoitti, että hän yrittää tulla takaisin, jos EU hänet päästään, mutta ilmeisesti ei ole päästänyt, niin hän sanoi, että hänellä voi sitten ihan vapaasti lähettää sähköpostia ja kysyä, jos on jotain mielessä, mitä haluatte häneltä kysyä, mutta muuten voidaan edetä ihan sitä mukaan, että vapaasti kysyä keneltä alustajalta haluatte, jotka ovat tänään esiintyneet, ettei tarvitse mennä nyt missään määrätyssä järjestyksessä, että sana on vapaa, kuka haluaa ensin. Vai onko teillä jo hillitty jano? En tiedä, kuinka pitkälle nämä valmistelut tuolla yläkerrassa ovat, mutta niin, tuolla on yksi tiedonjanoinen. Oikeastaan meidän valtionhallinnon ja riikiorganisaatioiden puolesta on ollut kauhean kiva, kun jokainen on tykönänsä tehnyt sen, mitä THL-kalvossa niin hyvin näimme. Olisi ollut valmiin sakunut, että tähän taustatyöhön ja sen lakien niin kuin aikamääriin ja kaikkiin, niin ei olisi tarvinnut uhrata niin paljon aikaa tosiaan paistaa. Me emme löytäneet missään niin VR-sivut eikä muutakaan valmista, mitä vielä tehdä missä aikataulussa. Mutta ehkä joku muu on löytänyt, jos semmoisen linkin saa, niin lähettäkää arkistoyhdistyksen kotisivuille linkki, niin voidaan kaikki napata se sieltä. En tiedä, onko teille semmoista. Onko teillä? Ja samoin se, mitä pitää tehdä. Niin se on aika paljon. Joo, on hyvä. Että et sitä jokainen, jos on tykönään miettinyt varmasti. Tietysti näitä hyviä liikkeitä ikään voisi jakaa. Vielä lisää kommentteja, kysymyksiä. Kovin on hiljaista seurakuntaa. Eli todetaan, että kysymykset on tullut tai asiat on tullut käsiteltyä tämän päivän osalta ja voitte hiljalleen halukkaat siirtyä tuonne yläkertaan päin ja toivon, että siellä on kokteet tarjoulut valmiina tai seurustelkaa täällä alakerrassa sitä odotellessa, mutta kiitän kaikkia osallistujia. On ollut mielenkiintoinen päivä tämmöisen hyvin aktuellin asian tiimoille, että suuret kiitokset ja hyvää syksyn jatkoa.